Se on morjesta vaan, terve. Tänään olisi Kanta-Hämeen kuukausittaisten ladakokoontumisten kesän viimeinen tapaaminen. Eli kesäkausi vedetään tuolla Mommilan kyläpuolella. Nyt tänään on viimeinen kerta, kun ollaan elokuun ensimmäisessä torstaissa. Niin, sain vinkin, että sinne olisi tulossa samanlainen auto kuin itsellä on. Siitä ottaa vähän videoa, että löytyykö eroja autojen kesken. Teillä olisi tarkoitus lähteä tonne 82 1200 S kyseessä. Pakko tässä vähän kehuskella samalla näitä. Mä oon jo tehnyt pihatöitä ahkerasti, siivonnut esimerkiksi ton talon päädyn. Siinä rehotti vaikka mitä ja oli vaikka mitä romua, niin nyt on viimeisen päälle siistiä. Ja autot on siisti sitten. Oli tossakin semmoset pressukatoksen jämät tossa. Tässä on toi hietikko ja sitten täältä autotallin edustalta, niin täältä vedin tän seinustan puhtaaksi. Mä oon nyt oikein tehnyt puutarhatöitä ihan kunnolla. Se oli sellaista mätää puustoa läjäpäin. Noin mitkä ei ollut vielä mätääntynyt semmoiseksi, että jaksaisi kantaa, niin ne mä tuohon jätin vielä vähän rajaamaan pihaa. Mutta sitten kun ne mätänee vähän köykäisemmäksi, niin sitäkin voi viedä sitten pois. Mutta jos nyt lähdetään sitten Mommilaa kohti. Täällä ollaan. Skodakin saatiin joukkoon. Livat 96 ja 89. Sitten vielä vähän uudempi 2000-luvulla. Tässä on nämä 200 S, 82 ja vähän uudempi. No, tää 200 S on vissiin ihan joku 88, 89 ja nämä keltaiset on tosiaan 82 mallia, 83 käyttöön otettu kumpikin. Sitten pientä vertailua näistä autoista. Aloitetaan tärkeimmästä, niin otetaan toi tyyppikilfi ensin. Oho, mulla on tuolla jotain papan, niin toi ei kuulu kyllä vakiovarustukseen, otetaan se pois sieltä. Elikkä tää mun on VIN-koodissa C, eli 82, ja tää on hetkinen, mikäs tää nyt on 214 608. Ja tää on kans C, eli 82, mutta täällä oli 300 000. Ja tää oli nyt, tässä siellä nyt oli, se oli 214. Joo, ja tää on 300 000, melkein 100 000 eroa. No, mutta osista päätellen, ja tietysti tuosta vuosikoodista päätellen, tää on kans 82. Se on 83 käyttöotettuja molemmat. Muistaaksä, koska tää sun oli käyttöotettu tarkemmin? Oliko? En muista. En mäkään ihan tarkkaan muista, mutta mulla on aika... Mun on kuitenkin valmistunut jo varmaan kesällä joskus. Tän on täytynyt valmistua loppuvuodesta 82. Ja mulla on kuitenkin sit vasta käyttöön otettu 0083. Joo. Niin joo, että siellä ei lue sitä edes tarkkaa päivää. Ei. Joo. No mites niin sä vaihdot tähän umpiot. Nää umpiot ei oo. Mullahan on alkuperäiset umpiot täällä, mutta ne on ruosteiset. Mut kun mieluummin huonokuntoiset, kunhan ne vaan on alkuperäiset. Nää on niinku ollut tässä aina ja ikuisesti. Näissä on muuten mitään eroa. Näissähän on
ajan myötä esimerkiksi toi liitin on muuttunut. Onko se huomioitu siinä? Otas, kupu on samanlainen ja on se samanlaisilla liittimillä. Että oot sä ihan oikein mallisen umpion siihen löytänyt. Nää on tsekkoslovakia. Joo, tsekkoslovakiassa niin kuin pitää ollakin tän ikäisissä. Ja ajovalojen korkeussäätöä näissä ei vielä oo, kun se tuli vasta 83. Ja Mittarivalo hippeni, se on kyllä joo, se oli näissä heti alkuunsa lähtien. Sulla on, tässä on tää alkuperäisemmallinen tää pesunestesäiliö. Tää vaihteli vähän alkuun. Siis ensimmäisessä 81, 205, niissä ei ollut sitä, niin kun ei ollut lampunpesureita ollenkaan, niin siinä oli niin se länsimainen säiliö. Joo. Ja mulla on taas sit tuolla toi kans länsimainen säiliö, mutta toi on tommonen välimallin. Ei niinku oikein mikään, mutta alkuperäisiin kiinnikkeisiin menee. Mutta siis toi on jo valmistunut tää auto jo kesällä, niin onko siinä ollut sitten se pienempi säiliö, mikä oli tehtaallahan on pieni 2 litran säiliö, niin se on vaihdettu sitten tuohon isompaan. Ja täällä on tää. Sitten siitä on vielä ollut välissä semmonenkin versio, missä niin on vaan yksi pumppu tässä kannessa ja toinen pumppu on tuolla alla vinossa. Ja toinen käyttää niinku lampunpesureita ja toinen tuulilasi. Mut muutenhan nää nyt on aika lailla samannäköisiä täältä konetilasta. Sulla ei ole alkuperäistä pyyhkiä sulat niinku mulla on. Ei ole. Mulla on pyyhkiä, alkuperäistä pyyhkiä sulat. Ei kunnolla niin väliä, mutta pääasiat ne on alkuperäiset. Aivan. Joo. Sitten näissä molemmissa on tää 82 tyypillinen tää länsimainen peili. Kun tehtaallahan oli alun perin se sisältä säädettävä peili. Tässä näin, mutta kun sitä ei saanut vielä 82 vuonna kuljettajan puolelle ja Suomessa oli pakko olla molemmilla puolella peili, niin Suomeen autot tuli ilman kumpaakin, että ei ollut sitä kuljettajan puolesta peiliä ja sitten sinne iskettiin ne länsimaiset tarvikepeilit, että saatiin se molemmin puoli. Tässä on tässä on nyt sumuvalotkin, takasumuvalotkin on jo tässä. Joo. Mulla ei oo. Et se on ihan alkuun ei ollut takasumuvaloa, mutta ne tuli, mutta mittarit on vielä tässä noin nännimalliset suipot lasit, mikä 83 vuonna vaihtui tasaiseksi se lasi. Eikö nääkin ole eri nää pissapojan suuttimet? Pissapojan suuttimet, ne on tässä sulla tuunattu. No tommosia ei pitäisi olla. Toi on alkuperäinen malli. Joo. Mut tässähän on kaikkea muutakin maahantuojan laittama tää teippaus. Hyvin tyyppinen 80-luvun teippausta täälläkin paljon. Takaspoileri, kans jossain vaiheessa lisätty ja sitten on toi takalasin ritilä. Niin, joo. Oli joka autossa. Joo, tähänkään ei varmaan ole ei ole niin kuin tässähän ei ollut toi takalasiritila, vaan sä laitat sen siihen. Toisesta. Joo. Niin, mutta takaspoilerista ei tiedä, sekin voi olla, että se on jälkikäteen, mutta toi kylkiteippaus on varmaan, se on niin 80-lukua, että oli 80-luvulla paljon. Ja todennäköisesti noin röökilipakki on niin 80-luvulta. Mä en kyllä paljon 80-luvulla nähnyt takaikkunoissa, ne on yleensä aina vaan etuikkunoissa. Tuo takaikkuna tuli vähän niin kuin jotenkin tommonen uudempi villitys. Mutta että ei ne nyt mitkään ihan tuoreet ollut, kun nämä jotkut Airpressi, mikä näissä lukee Airpress, jotain saksalaista. Nyt aina kyllä muotiin uudestaan. Noi ikkunat ja viitat. Niin on. Tää joka merkki. Joo, niin se on. Mulla on tossa vielä nämä kromireunukset näissä. Mä katsoin, että nämä on sen verran vanhemmat, että täällä ei ollut hyväksymismerkintöjäkään kaikkia näissä takavaloissa.
Nämä on taas sit uudemmat takavuot. Täältä löytyy merkinnät. Ja tässä on tää kumitiiviste. Mutta en tiedä, olisiko nämä vaihdettu. Niin. No ne oli ensimmäissä noin kromilireunaset 82. Mutta tääkin on 82 loppuvuodesta valmistunut, niin en tiedä, olisiko siinä ollut. Aika paha sanoa. On. Vanteet ei ole alkuperäiset sulle. Ei ole. Joo. Ai että. Mulla on. Mutta mulla onkin museoauto. Sulla on museo. Mitäs tässä on muuta? Merkkikyltit on nämä alkuperäiset. Voi verrata siihen, kun tässä on tämmönen 88, onko tää 88 vai 89, niin täällä on vaan täällä 1200, kun täällä on 1200S. Ja tää 200S, tää on suomalainen liimattu merkki ja tää on alkuperäinen tehtaan merkki. Joo, sama tää on. Siellä on ihan samat. Mut joo, se mikä tässä oli kiva, niin tää sisustus. Joo, niin tää sininen sisustus. Tää on kyllä harvinainen. Tähän meni kans jotenkin niinku ton ulkovärin mukaan, että eri sävyissä, eri ulkovärisävyissä niin oli eri värisiä sisustuksia. Okei, tää on aika jännä, että on keltainen ja sininen sisusta. Niin. Sitten kun mulla on toi kirkkaampi keltainen, siinä on ruskea sisusta. Niin en tiedä, onko sitten, kun näitä keltaisen sävyjäkin on niin montaa, että olisiko vielä joku muu. Mä muistan, että punaisessa värissä ainakin on niin useampi sillä, että on 3 eri punasta, niin yhdessä on musta sisusta, yhdessä on punainen sisusta, joo, yhdessä on ruskea sisusta, kuin eri värisävyt. Juu. Ja mun mielestä niin se 1300S79, mikä on Suomessa, onko se ihan museorekisterissäkin, niin on mun mielestä tämä sama väri ja siinä on siinteen sisusta. Okei. Mä oon sen verran värisokea, että en mä osaa sanoa ihan tarkalleen, että on tässä autossa vieressä, että onko tämä just se sama sävy, mutta se on tämmönen tummempi keltainen. Joo. Ja siinä on siniset penkit. Ai joo. Että niin kyllä se menee vähän niin kuin, vaikka ei näitä koskaan ole markkinoitu sillä lailla, että et sä voinut esitteestä katsoa, että ota tämän värisen, niin saat tämmöisen sisustan, niin, että niin se on ollut sitten, mutta että kyllä niissä joku semmoinen selkeä yhteys on ollut. Että joo. Muista muuta eroa täällä ollut. Ei täällä nyt oikein muuten sillä lailla, tää on aika lailla, kun on niin samanikäisiä. Niin. Muista sitten. Ja on täällä värinumero löytyy täältä. 208. Tässä mun värinumero. Värinumero lappu on häipynyt, mutta täällä on toi alkuperäinen paikkamaalipurkki. 225 on tän keltaisen väri. Mutta kilvistähän olisi voinut vähän höpöttää vielä, kun näissähän on orkkiskilve. Tää Uudenmaan kilpi, tää auto oli Lohjalta ja tää oli Hämeen kilpi. Ja tää oli jonkin Hyvinkään autokulman toi tarra, niin olisiko se sitten Riihimäeltä alun perin. Tää muuten tunnistaa, että on 82 alkuvuodesta valmistuneessa autossahan oli se rekisterikilpi, oli vielä se alkuperäinen neuvostokilpi, oli se lyhyt, tai se kaksirivinen, kulmikas. Niin siellä oli niin ne 3 kiinnityspistettä, kun nämä on valmistunut myöhemmin 82, niin niissä on jo tuolle pitkälle kilvelle paikat tuolla niin kuin noin. No niin, kumivenekin arvottu ja tulihan nuo autot tuossa käytyä läpi, huomasin vaan tuolta, että sisävalo palaa, kun ovi on jäänyt auki. Sitä se kiinni, ettei koko, jos ei ole akku vielä ihan tyhjä. Siinä ne on veljekset kuin ilvekset, sanotaan.